Joo, meni noi aikaisemmat kuvaukset vähän pieleen, kun mä oon huomannut, että toi mikki ottaa vähän liikaa tuulta taas vaihteeksi. Mä oon sen verran amatööri tässä hommassa vielä. Tällaisia virheitä sattuu. Nämä valot ei vaihdu mulle niinku ei ikinä. Come on. Anna mulle vihreä valo, please. Come on. Ei tänäänkään. No tässähän mä voin tietysti vaikka motovlogaa sit koko loppupäivä. Mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu tosi hyvä. Just töistä himaa. Hirveä nälkä. Kato! Saatiinhan me vihreitä. No haista vittu! Äijä trollas. Jotenkin tuntuu, että toi standi, miten mulla on toi kamera kytketty tohon kypärään, niin se on vähän ehkä huonosti kiinni. Mä huomaan, että se vähän sillä niinku heiluu siinä sillä tarralla, niin täytyy keksiä siihen joku parempi ratkaisu. Mä oon vähän väsynyt. Vaikka ei oikeesti edes väsynyt. Tähän aikaan viimeksi ne poliisit mut pysäytti itse asiassa. Mulla oli ollut tää pyörä joku 3 päivää ja kytät pysäytti ekaa kertaa. Mä en oikein ymmärrä, kun mä ajan tällä aina niin nätisti, niin miksi ne edes pysäytti. Joo, siis tosiaan ajelin tossa Järvenpään Mäkkärin kohdilla ja siellä pitkää tietä sinne. Hetkinen, onko se nyt Lohkolaan päin? Ja siinä ne sit pysäytti ja tuli vastaan niinku, ja ne näki vaan, että tässä on hirveän kirkkaat valot ja se poliisi sanoi, että mihin sulla on kiire, kun keula nousee, ja oli vähän vauhtia tossa, niin mä sanoin sille ihan rehellisesti siis, että joo, että kun nuo Järvenpään valot ei tykkää vaihtua näille moottoripyörille, niin ei ajattelin sit ottaa vähän vauhtia, että kerkeen noihin vihreisiin tossa. Ja se oli ihan totta. Sitten ne hetken kattelisin ympärillä ja sanoin, että no kello on 3 kyllä, että eipä täällä oikein muut liikennet oo. Et ymmärrän kyllä, että ei ne valot ei aina ymmärrä sitä, että siinä on moottoripyörä. Mä sanoin, että kyllä noin kirkkaalla valolla niin luulisin, että ne hiffaa, ja ne luuli aluksi, että mä oon niinku auto. Sitten se kysyi, että joo, että mikä pyörä toi oikein on, ja mä selitin sille tästä, että se kysyi, että onko tää tonninen, ja mä sanoin, että tonni 300. Sanoin, että joo, että kun laitettiin pillit päälle ja katsottiin, että se tuleekin moottoripyörä vastaan, että toi jos laittaa tosta lapun lattiaan, niin ei me kyllä kauan täällä transporterilla soitella. Ja mä vaan nauraskelin silleen, että ei nykyään niinku ei tuu enää ajettua poliisiin karkuun. Että oon mä teet joskus ajanut karkuun, mutta aika huonosti se on aina päättynyt loppujen lopuksi. Tosi hölmöä hommaahan se on. Henki ei oo kyllä koskaan onneksi lähtenyt. Vaikka vauhit on välillä ollut vähän sen tyylisiä. Sitten se jotain siinä jäppäs siitä, että joo, että kesä on tulossa, niin kyllä me niinku ymmärretään tätä touhua ja tälleen, että ei sulla niinku niin hirveän paljon vauhtia ole. Olisikohan mulla ollut joku 70 jotain 60 alueella. Niin ne vaan sanoi, että joo, että onko sulla mitään muita juttuja niinku poliisinkaan päällä. Mä sanoin, että ei, että viime kesänä tähän aikaan lähti korttia about, että olisi kiva, ettei nyt tulisi semmonen déjà vu tästä hommasta. Sitten vaan, että joo, että ei se varmaan kyllä niinku tolla vauhdilla lähe. Että tätä niinku kaahailua voisi harrastaa tosi paljon typerämmälläkin alueella, että kyllä ne niinku ymmärtää. Sitten vaan katsoi mun kaikki tiedot ja sanoi, että on hienon näköinen pyörä. Ja että jos mä lupaan, että mä en aja mettää samana iltana sitä pyörää niin, ja tapa itteeni sillä, niin pääsee tällä kertaa ihan varoituksella. Lyötiin kättä päälle ja mä lähdin menee siitä. Ajoin aika pitkälti vakiossa nopeuden säädin päällä himaan.
Tästä tulee itse asiassa kohta se kohta, missä mun lähti viime kesänä kortti, että mä tulin vanhaa Lahentietä ja tästä seuraava risteys, niin sitä ennen mä olin tulossa tähän suuntaan ja kattelin, että siinä joku Audi-kuski ajelee vähän miten sattuu ja ajattelin, että mä ohitaan sen. Mulla oli silloin semmonen 1000-kuutioinen Suzuki GSX-R alla ja se sama pyörä, mikä nyt on myynnissä. Ja ohitin se siitä sitten ja otin aika hyvin vauhtia. Olisiko mulla ollut 160 80 alueella ja MP-poliisi oli siinä parkissa siinä bussipysäkillä ja se vaan sanoi, että joo, ajokortti tänne, että tää lähtee nyt, että minkä vitun takia sä ajat täällä näin kovaa. Sitten mä hetken aikaa ihmettelin siinä, että mitähän mä sanoisin sillä lailla, että mä nyt vähän rauhoittaisin tota jätkää, että se kävi vähän kierroksilla siinä, niin mä sanoin sille vaan, että tsiikaa tota pyörää, täällä tulee välillä ajettua aika kovaa. Sitten se jotain tuhisi siinä ja mentiin hoitaa niitä paperihommia, niin kyllä se sit siitä rauhoittui, kun se näki se Audinkin ja se Audi lähti vaan painaa sinne, et ei se Audi välittänyt vittuukaan niinku pysäyttämiskäskystä ja se sanoi, että hyvä, että pysähdyit ja tälleen, tältä puolen kaikki ok, et todennäköisesti jos sä itse teet selvityksen sinne poliisille niinku siitä ajamisesta, niin todennäköisesti saat ajaa vielä sinä kesänä ja sainhan mä. Mulla oli kortti pois joku, kauankohan mulla oli? Onkohan mulla joku 2 kuukautta se pois. Et ei sen kauempaa. Niin sikäli mikäli ihan mukava homma. Selitin sinne selvitykseen, että siinä ajeli joku semmonen Audi, lähti vähän kisaamaan ja sit mä halusin vaan se Audi edelleen, että mulla on jotenkin turvallisempi olo se edessä kuin se takana. En mä kyllä tiedä, onko siinä mitään järkeä, mutta näin mä siihen kuitenkin kirjoitin. Sitten siinä meni joku viikko 2 ja sit sieltä tuli jo se kunnollinen lappu, missä kerrotaan se, että kauan se kortti on pois. Mutta mulla ei ollut mitään sakkoja tai mitään sitä ennen, niin varmaan sen takia kans pääsi aika helpolla. Ei vittu, täällä on jotain karavaanareita. Eihän mä nyt näitä voi mennä tänne häiritsee. Mennään tonne ainakin toiseen kulmaan. Tuot yli nukkuu joku, hei oikeesti. Come on vittu. Mä oon käynyt täällä sen jälkeen, kun mä oon ollut ihan muksu. Eihän... No joo. Mikä homma täällä on käynnissä? Tänne tulee tyyli jotkut vartijat kohta kattoo, että mä föllin täältä jotain työkaluja. Se on jännä, miten monta erilaista niinku moottoripyöräkulttuuri on olemassa. Et on esimerkiksi niinku bomberkulttuuri, sitten on, en mä tiedä, mä itse ehkä luokittelen sen bomberkulttuuri myös sen niinku jengi painaa supermotoilla, keulii tuolla jossain liikenteessä. Esimerkiksi Suomessa on sellainen kanava kuin Two Stroke Goons, jotka tekee sellaisia videoita. Jenkeissä on sitten toi Call Me Rich ja nää. Tällaisia tyyppejä. Varmaan aika paljonkin niitä on semmosia, ketkä ei kuvaa sitä hommaa ollenkaan, koska on se nyt vähän hölmöä kuvata omia rikoksia. Sitten on semmosia tyyppejä, ketkä ajaa jossain radalla aika paljon. Niillä on omia ratapyöriä ja tällaisia. Tykkää harrastaa sellaista. Ja sitten on esimerkiksi näitä niinku moottoripyöräkerhoissa liikkuvia tyyppejä tosi paljon. Mä en tiedä, onko niitä Suomessa sit jotenkin erikoisen paljon, mutta ainakin mun tiedon mukaan niin niitä on aika runsaasti. Niin se on jännä, miten ne kaikki kulttuurit eroavat tosistaan. Ja niiden välillä sillain niinku se semmonen niinku kunnioitus on ainakin mun mielestä pysynyt aika hyvin. Siis sillain, että annetaan kaikkien tehdä sitä mitä haluaa ja tälleen. Ei ruveta niinku kritisoimaan sillä, että jos mä näen jonkun supermoto tuolla liikenteessä, niin mun mielestä se on hienoa. Jos sä ajat jollain mopolla, se on hienoa. Jos sä ajat jollain Harley Davidsonilla moottoripyöräkerhon liivit päällä,
Se on hienoa, että niinku kaikki saa tehdä mitä haluaa. Mut yksi mitä mä oon miettinyt, että ainakin mitä Jenkeissä näkee paljon noissa videoissa on se, että jotkut, esimerkiksi just nämä Harley Davidson tyypit, niin ne hirveästi niinku suuttuu esimerkiksi vaikka jollekin semmoisille litropyörille tai niinku supersporttipyörille, kyykkypyörille siitä, että ne ohittelee niitä tai tällaista. Mä en oo ite huomannut, että semmoista olisi Suomessa ollenkaan. Mun mielestä se on tosi outoa. No niinku, että mitä merkitystä silloin, että kai nyt kaikki saa tehdä mitä haluaa, eikä niinku varmaan ole hirveästi häiriöksi. Mun mielestä se on parempi, että jos sä ohitat sen siitä, niin ne saa ajaa omassa letkassaan ja noudattaa omia sääntöjä. Se, että jos jollain moottoripyöräkerholla on jotkut omat säännöt, miten ajetaan ja mitä liikenteessä tehdään, niin ei se tarkoita, että se pätee kaikkiin. Et sä voi niinku pakottaa ketään niihin sun sääntöihin. Ja sit niinku yksi kans mitä mä huomaan aika paljon mitä on myös Suomessa, on se, että jengi ajattelee, että kun ajaa moottoripyörän, niin se on jotenkin ihan vitu cool. Sä oot jotenkin tosi kova jätkä. Niin ei se kyllä ihan niin mene mun mielestä. Se, että sä oot moottoripyörän, niin ei tee susta mitenkään niinku coolia äijää tai sellainen niinku kovaa poikaa. Et kyllä niinku se on sama mitä sä harrastat, niin mun mielestä ei tee susta kauhean kovaa jätkää. Jotkut salityypit, tämmöiset ketkä käy salilla paljon, niin ne on vittu itseä täynnä. Mä en käy salilla, niin kuin varmaan ehkä näkee. Mut ne ketkä käy, niin nekin luulee vähän itsestään liikaa. Se on mun mielestä vittu outoa. Et kyllä mun mielestä kaikki saa tehdä mitä haluu, mut semmonen niinku ylimielisyys siitä, että jos sä kuvittelet, että olevas cool sen takia, että sulla on hieno auto tai hieno moottoripyörä tai että sä käyt salilla, niin mun mielestä se on vähän nolo. Se on surullisen usein käy tälleen. Ja niin. Mä en oikein pysty ymmärtämään semmoista. Kai sä voit niinku frendeille lesoa siitä, että on se niinku cool tai jotain, mutta ei mun mielestä. Ja sit toinen niinku aihe, mikä mulle tulee mieleen, niin varmaan näkee, että mulla on ainakin niinku ajohousut, ajokengät, fiksut hanskat, kypärä, jne. Aina päässä, tai niinku aina päällä. Niin se on aika pahan näköistä, kun jengi ajaa oikeasti jossain shortseissa ja ilman mitään suojia. Et hyvä, että on kypärä päässä. Jotkut ajaa ilman hanskoja. Mä en ymmärrä, miten ne pystyy. Mulle tulee ainakin itselleni tosi paha fiilis siitä, että jos mä ajan niinku pyörällä ilman hanskoja tai kenkiä esimerkiksi, musta tuntuu, että mulla on niinku jotenkin tosi paljon huonompi se hallinta siihen laitteeseen. Musta tuntuu, että mun on tosi vaikea löytää esimerkiksi vaihdepoljinta ihan vaan pelkillä tennareilla tai niinku esimerkiksi kaasukahvan käyttö, niin tuntuu jotenkin tosi väärältä. Niin ehkä se on tottumuskysymys, mutta kyllä mä ainakin muistan, että siitä lähtien kun mä oon ollut mopoiäs, niin kyllä mulla on ollut aina kaikki varusteet päällä. Ja aina pidän, koska jotenkin mulla on vaan tosi turvallinen fiilis ja mukavempi. Oikeasti kaikki ajokammat on tosi mukavia, niin kaiken maailman oma elämänsä mopojonnet, mitkä ehkä tätä videoa katsotte, en mä tiedä katsotteko, mutta jos katsotte, jos itsesi tunnistat, niin laittakaa oikeasti kamat päällä. Sitä paitsi ne vermeet on yleensä aika hyvän näköisiä, niin se onhan jees. Mullakin on täällä alla esimerkiksi mun duunihousut, mitkä mä otan nää ajohousut pois, niin mä oon valmis niinku tekee duunia. Otan tämän takin pois ennen. Niin sit jos vaikka pysähtyy johonkin, niin sä voit ottaa ne siksi aikaa pois. Ei maksa vaivaa. Sitä paitsi näissä kamoissa mitä mulla on, niin vaikka sotas kaatamalla vettä, niin en mä kastu. Ainoa mistä mä kastun vähän ehkä tosta niinku kaulasta. Ja sit näistä hanskoista nyt pääsee jonkun verran vesi läpi. On muuten parhaat hanskat mitä mulla on ikinä ollut. Alpine Starsin SP8. On tosi mukavat. Suosittelen koppaamaan tällaista. Varsinkin jos jossain alennuksessa tulee. Niin ja by the way, tuli mieleen, että mä just tilasin XL-motosta paketin. Tämä video ei ole sponsoroitu. Niin tuli tosi nopea paketti. Mitähän siinä meni? Varmaan 5 työpäivää. Niin oli silloin niin aika positiivinen ylläri. Mä oon tottunut tilaan netistä jostain AliExpressistä, Temusta ja tällaisesta
kaiken maailman tilpehöriä tai tarroja sun muuta, niin niissä voi mennä äkkiä niinku melkein kuukausi. Se oli ihan cool. Mulla ei nyt hirveästi ottaisi mitään aiheita. Mulla on aika kova nälkä. Voisin ehkä lähteä ajelemaan himaa päin. Ja tuo aurinkokin rupee nousemaan. Ehkä mä teen niin. Saa muuten saa laittaa kommenttia siitä, että jos on jotain tietynlaista matskua, mitä esimerkiksi haluaisi nähdä videolla. En mä nyt ajatella, että tässä tulee mikään semmonen niinku, tiettäkö, en mä nyt kuvittele, että musta tulee mikään YouTubettaja. Mut kun siellä on ollut nyt niinku tosi paljon semmosia uusia katsojia, ketä mä en edes itse tiedä. Ainakin statistiikan perusteella, että mä linkkaan tän video yleisesti ottaa yli 20 mun friendille, ketkä kattoo ja sit näissä videoissa on niinku satoja näyttökertoja. Mä en jaksa uskoa, että nämä mun jutut on niin mielenkiintoisia, että mun kaverit ois kattonut hirveän montaa kertaa tätä. Niin jos siellä on jotain tuntemattomiakin tyyppejä, niin ihan rohkeasti vaan kertoo tai idiksi. Mä nyt lähinnä teen tätä sen takia, että tää on kivaa. On tämmöistä aika terapeuttista vähän niinku jutella näitä ajatuksia, mitä itellä on päässä. Ei sitä tiedä, jos tästä joskus tulee vähän vakavampi juttu, niin siinä mielessä semmonen yleisö, että se aktivoituu ja kertoo mitä ne haluaa nähdä, niin se helpottaa hirveästi ja keksii uusia idiksiä. Mä veikkaan, että multa rupee tulemaan semmoista niinku lähinnä kahdenlaista kontsaa. Oikeastaan ehkä 3 erilaista kontsaa. Yksi on se, että mä vaan ajelen tälleen just, että mä puhun mitä sylki suuhun tuo. Ja sit just sillä, että mä niinku päätän mennä johonkin ja jutella siellä kameralle. Ja sit toinen on, että mä just ajan esimerkiksi töihin, niin jos mulla on ollut sillä hetkellä just joku juttu, mistä mä haluan vaikka puhua, niin höpötän sen sit siitä ääneen ja tälleen. 3. kontentti, mikä varmaan saattaa ehkä joskus tulla, on se, että sitten kun väsäilee tätä pyörää tyyliin talvella, mulla on aika paljon ideoita, mitä mä haluan tälle tehdä, talvella saattaa tulla jotain tallipätkää tai vastaavaa. Ehkä. En tiedä. Siinäkin sitten taas se, että kuinka paljon tulee oikeasti tehtyä hommia, jos vaan kuvaa koko ajan. No, saa nähdä. Ei sitä koskaan tiedä.